Moro Aksu. Hyvä, mielenkiintoinen kysymys. Ei tullut sitällä mieleen tämmöistä edes niinku pohtia. Tuo on vähän vaikea myöskin vastata, koska helikopteri on semmoinen järjestelmien kokonaisuus. Vähän niin kuin ihmiskehokin ja tälle ihminen järjestelmänä, niin kaikki toimii vähän niin kuin yhdessä ja vaikuttaa toisiinsa. Mutta mikä olisi niin kuin tärkein tai tärkeimmät nappulat täällä kopterissa? No ehkä mä voisin sanoa, että nämä koneen käynnistämiseen liittyvät ykkösmoottorin ja kakkosmoottorin käynnistysnappulat. Niitä ilman tämä ei käytännössä käynnisty. Ja tietenkin päävirta kytkin, mikä meillä löytyy täältä näin. Sillä saadaan virrat koneeseen. Mutta sitten jos hätätilanne tulee, niin sitten hätätilanteiden kannalta tärkeimmät nappulat vois olla esimerkiksi nämä hätäkatkaisimet täältä kummallakin puolella. Eli niistä sitten hätätilanteessa saadaan toinen moottori vaikka sammutettua, jos se on vaurioittamassa konetta vaikkapa lisää. Ja sitten tarvittaessa kummatkin moottorit saadaan sammutettua, jos meidän on ihan välttämätöntä tehdä autorotaatio, pakkolasku. Mutta tämmöisiä hätätilanteita nyt onneksi on tapahtunut vain tuolla simulaattorissa, missä niitä harjoitellaan säännöllisesti. Muutaman kerran vuodessa aina siellä käydään. Mä oikeastaan sanoisin, että noi on ne tärkeimmät. Muutenhan mulla on tuolla aikaisemmissa videoissa esitelty aika tarkkaankin kopterin erilaiset nappulat, että mitä mistäkin löytyy. Täällä on keskiperestaalia tässä näin, missä on sitten autopilotin laitteet, säätutkan laitteet ja radioyksiköt laitteet ja navigointi kautta radio. Ja sitten nämä päänäytöt, 3 kappaletta näyttöjä ja ylhäällä sitten lämpösulakkeita paljon ja sitten semmosia erilaisia hätätilanteisiin tarvittavia kytkimiä tuolla noin. Ja tässä sitten normaalikäyttöön liittyviä kytkimiä kaiken näköisiä. Mutta ne on selitetty toisessa videossa tarkemmin ja toivottavasti tämä vastasi sun kysymykseen. Toki sitten ohjaimissa nämä on myöskin selitetty mun muissa videoissa, niin näissä on kummassakin sitten omanlaisensa ohjaimet, jotka liittyy osittain sitten päällekkäin toisiin nappuloihin, mitä löytyy taas eri paikasta. Tämättis.